Sydänkirurgina Mayo Clinicissa 30 vuoden ajan näin joka päivä tapauksia, jotka olisivat voineet tarkoittaa elämää tai kuolemaa. Olen todellakin pitänyt satoja ihmissydämiä käsissäni. Olen nähnyt kymmenien tuhansien ihmisten kuolevan ja heränneen henkiin. Olen aina katsonut kaikkea tieteellisestä näkökulmasta. Minun on myös sanottava, että uskoin vakaasti ei-jumaliin. Kun opetin, kerroin opiskelijoilleni, että kun aivot lakkaavat saamasta ilmaa, kaikki ajatukset tai tunteet ovat vain hermosoluja, jotka laukeavat viimeisen kerran. Olin täysin väärässä. Olen kuitenkin edelleen tiedemies. Uskon edelleen tosiasioihin ja asioiden ymmärtämiseen. Mitä minulle tapahtui, osoitti vain, että se, mitä tiedemiehet tietävät nyt, ei ole kaikki mitä tiedetään. Todellisessa maailmassa on paljon enemmän kuin mitä voimme mitata. Oli helmikuun 3. päivä ja pidin puheen uusimmista tekniikoista sydämen elvyttämisessä lääketieteellisessä kokouksessa Phoenixissa. En voi muuta kuin nauraa ironialle. Olin juuri lopettanut puheeni, kun tunsin pientä kipua rinnassani. Sydänkirurgina tiesin heti, mitä oli tekeillä. Sain vakavan sydänkohtauksen. Kun katsoin Apple Watchteni, sykeni oli katon läpi. Vieressäni istuva lääkäri, tohtori James Chen, ja minä puhuimme. James, etuseinän MI on käynnissä, kerroin hänelle. Mayo Clinic, Phoenixin viralliset tiedot kertovat, että olin kliinisesti kuollut 17 minuuttia ja 22 sekuntia. Ei syke eikä aivotoimintaa ollut. He yrittivät defibrillointia 7 kertaa. Myöhemmin tiimi kertoi minulle, että he aikoivat kutsua sitä yöksi, jolloin sydämeni alkoi lyödä uudelleen. Mitä kävin läpi noiden minuuttien aikana, kestäisi koko elämän kuvaillakseni täysin. Heti kun sydämeni pysähtyi, tunsin kelluvani kehoni yläpuolella. Näin, mitä kokoushuoneessa tapahtui. Näin työtovereideni työskentelevän parissani. Kuulin tohtori Sarah Williamsin kutsuvan adrenaliinia ja näin sydänmonitorissa asystolia tasaisena. Mutta sitten jokin muuttui. Kohtaus alkoi haalistua ja huomasin liikkuvani sen läpi, jota voin kuvailla vain valotunnelina. Mutta tuo sana ei tee sille oikeutta. Valo oli elävä, tietoinen ja rakastava. Muutos oli välitön. Yhtenä hetkenä minulla oli sietämätöntä kipua ja seuraavana olin rauhassa. Täällä tapasin Jeesuksen, mutta anna minun selittää kuinka se tapahtui. Kun tulin ulos tunnelista, olin puhtaan valon ulottuvuudessa, mutta näin kaiken selvästi, eikä silmiäni sattunut kirkkaudesta. Silloin kuulin hänen äänensä huutavan nimeäni, Megan. Se tuli kaikkialta ja ei mistään samaan aikaan. Sillä hetkellä kun käännyin ympäri, näin hänet, ja kaikki, mitä luulin tietäväni siitä, miltä Jeesus näytti, muuttui täysin. Hän puhui minulle, ja tässä tieteellinen taustani todella vaikuttaa. Hänen äänensä oli erilainen, mitä olin koskaan kuullut. Se resonoi ei vain korvissani, vaan jokaisessa olemukseni osassa. Se ei ollut erityisen syvä tai korkea, mutta se kantoi täydellistä auktoriteettia ja täydellistä rakkautta samaan aikaan. Hän puhui, ja minä ymmärsin kaiken tavalla, joka ylitti kielen. Megan, olet etsinyt totuutta tieteen kautta, mikä on hyvä asia. Hän kertoi minulle. Mutta nyt näet suurempia totuuksia. Hän sanoi. Sitten hän ojensi kätensä ja kosketti otsaani, käsien. Näin ristiin naulitsemisen arvet, mutta ne eivät olleet karkeita tai tuskallisia katsoa. Ne loistivat eräänlaisella voitokkaalla valolla, kuin kunniamerkit.
Sillä hetkellä minulla oli se, mitä voin kuvailla, vain täydelliseksi tiedoksi. Näin koko luomisprosessin. En vein alkuräjähdystä kaikessa loistossaan. Kaikki tieteelliset löydöt, joista olin koskaan oppinut, liittyivät suurempaan kuvaan. Näin, että jokainen sydän, jonka parissa olin koskaan työskennellyt, oli suunniteltu jumalallisella älyllä. Mutta sitten hän näytti minulle jotain vielä hämmästyttävämpää. Hän vei minut ikkunalta näyttävän ajan läpi ja antoi minun nähdä kohtauksia hänen elämästään maan päällä. Näin hänen opettavan, parantavan ja vuorovaikuttavan ihmisten kanssa. Yksityiskohtien taso oli hämmästyttävä. Pystyin haistamaan pölyn ilmassa, tuntemaan auringon lämmön ja kuulin pieniä eroja aramean ja kreikan murreissa puhuttavan. Mikä on niin hämmästyttävää, että näin asioita, joita ei ole koskaan kirjoitettu historiaan. Näin hänen valmistautuvan opettamaan aikaisin aamulla. Näin hänen lohduttavan lasta, jonka äiti oli kuollut niin hellästi, että se särki sydämeni. Näin hänet kahden kesken opetuslastensa kanssa, opettamassa heille syvempiä totuuksia elämästä. Mutta eniten minuun vaikutti se, kuinka hän kohteli kärsiviä ihmisiä. Olen koko elämäni yrittänyt parantaa ihmisiä, mutta hänen paranemisensa meni paljon syvemmälle. Kun hän kosketti jotakuta, saatoit nähdä hänen koko olemuksensa muuttuvan rakkauden takia. Hän jopa kertoi minulle ristiinnaulitsemisestaan, mikä oli luultavasti syvällisin nesion, jonka hän teki. Hän kertoi minulle siitä omasta näkökulmastaan. Tiedän paljon fyysisistä traumoista, mutta näkemäni ylitti kaiken, mitä olisin voinut kuvitella. Näin, kuinka hän ei kärsi vain fyysistä kipua, vaan myös kaikkien ihmisten henkistä ja emotionaalista kipua. Mutta mikä on hämmästyttävää, on se, että jopa silloin, kun hänellä oli eniten kipua, hänen kasvonsa osoittivat sekä tuskaa että rakkautta. Hänen silmänsä eivät koskaan menettäneet sitä hämmästyttävää auktoriteettia ja myötätuntoa. Jopa ristillä hänen päähuolinsa oli toiset. Jokainen yksityiskohta on tärkeä. Hän näytti minulle 7 erityistä hetkeä elämästään, jotka muuttivat tapaa, jolla ymmärrän historiallisia tapahtumia. Ensin hän näytti minulle ristiinnaulitsemisen, mutta hänen näkökulmastaan. Rintakehäkirurgina tunnistin välittömästi lääketieteelliset tiedot, joita ei ole kirjattu mihinkään historiallisiin kertomuksiin. Näin esimerkiksi, kuinka kynnet menivät ranteiden läpi kämmenten sijaan leikkaen keskihermoja. Ymmärsin myös kuinka paino aiheutti progressiivisen tukehtumisen. Mutta hämmästyttävintä oli olla osa hänen tietoisuuttaan tämän tapahtuman aikana. Hänen ruumiillaan oli sietämätöntä kipua, mutta hänen mielensä keskittyi johonkin paljon suurempaan. Tunsin, kuinka hän imeytyi paitsi fyysisen kipuun, myös kaikkien ihmisten henkisen ja emotionaalisen kärsimyksen. Se oli kuin katsoisi kosmisen sienen imevän pimeyden valtamerta. Ensin näin hänen 12-vuotiaan keskustelemassa yksityisesti äitinsä Marian kanssa heidän katollaan Nazaretissa. He puhuivat arameaa, jonka ymmärsin jotenkin täydellisesti. Hän kertoi hänelle, kuinka hän oli tulossa tietoisemmaksi siitä, kuinka erityinen hän oli, ja saatoin tuntea hänen hämmästyksensä ja huolensa äitinä. Toinen kerta oli hänen palvelutyönsä alussa, ennen kuin ihmeitä kirjattiin. Hän tapasi perheen, jonka nuori poika oli kuolemassa akuuttiin lymfoblastiseen leukemiaan. Sen sijaan, että hän paranisi pojan heti, hän vietti 3 päivää perheen kanssa opettaen heille kärsimyksen ja jumalallisen rakkauden syvempää merkitystä.
Kun hän lopulta paransi lapsen, se ei ollut vain fyysinen paraneminen, vaan koko perhe muuttui. 3. kerta oli erityisen voimakas. Se oli ilta ennen hänen ristiin naulitsemistaan, tunteja ennen Getsemanea. Hän oli yksin Öljymäellä, täydellisessä yhteydessä siihen, mitä hän osoitti minulle olevan koko ihmiskunnan historia. Samalla hän osoitti minulle, kuinka hänen tuleva uhrauksensa liittyisi joka ikiseen elämään. Mutta hän ei näyttänyt minulle vain historiallisia tapahtumia. Hän vei minut myös katsomaan taivasta, helvettiä ja tapaamaan Isän Jumalan. Selittääkseni sen, mitä näin helvetissä, olen nähnyt paljon kauheaa fyysistä kipua. Mutta se, mitä näin helvetissä, ei ollut aktiivisen kidutuksen paikka, kuten jotkut sanovat sen olevan. Sen sijaan se oli täysin erillään jumalallisesta rakkaudesta ja totuudesta. Näin sieluja, jotka olivat rakentaneet omat vankilansa tekemällä päätöksiä ja pitämällä uskomuksia, jotka estivät heitä saamasta yhteyttä Jumalaan. Kärsimys ei ollut pakotettu. Se oli luonnollinen seuraus siitä, että hänet erotettiin kaiken hyvän lähteestä. Lääkärinä saatoin nähdä, että heidän kipunsa jatkui itsestään, kuten silloin, kun keho hyökkää itseensä autoimmuunisairaudella. Taivaassa ei ollut pilviä eikä harppuja. Sen sijaan ajattele sitä ymmärryksen, rakkauden ja rauhan hetkeä, jonka olet koskaan tuntenut. Kerro se sitten äärettömyydellä. Tajusin, että jokainen koskaan tekemäni tieteellinen löytö oli vain pieni välähdys suuremmasta totuudesta. Ymmärsin, että tutkimamme fyysiset lait ovat kuin syvemmän todellisuuden luomia varjoja. Esimerkiksi matematiikka, jota käytämme kvanttimekaniikan selittämiseen, on vain likiarvo jostakin paljon perustavanlaatuisemmasta. Jeesus johdatti minut siihen, mitä voin kuvailla, vain todellisuuden absoluuttiseksi keskukseksi. Siellä oli läsnäolo, joka oli sekä ylivoimaista että hyvin tuttua. Kuvitel, jos täydellinen totuus ja rakkaus voisivat puhua. Jos ääretön viisaus ja täydellinen myötätunto voisivat puhua. Minua hämmästytti eniten se, kuinka tämä korkein olento, kaiken olemassaolon lähde, keskittyi jokaisen sieluun, ikään kuin se olisi ainoa maailmassa. Tansin, että jokainen rukous, jokainen kyynel ja jokainen onnenjuhla oli aina läsnä tässä tietoisuudessa. Opin myös jotain, joka muutti tapaani ajatella tieteestä, mitä kutsumme fyysiseksi todellisuudeksi, mukaan lukien aika ja tila. Tulee tästä jumalallisesta tietoisuudesta samalla tavalla kuin ajatukset tulevat mielestä. Monien mielestä mielenkiintoisin osa todistuksestani on se, kuinka kuvailin Jeesuksen ulkonäköä. Kirurgina olen koulutettu tarkkailemaan ja kirjoittamaan ylös näkemäni. Mitä näin. Ei ollut perinteisten taiteellisten kuvausten kaltaista, mutta oli heti selvää, että se oli todellinen asia, jonka noilla kuvauksilla yritettiin vangita. Hän seisoi edessäni, ja ensimmäinen dirsha, joka minuun osui, oli hänen pituutensa. Hän oli noin keskikokoinen, mutta hänen läsnäolonsa täytti huoneen. Hänen vartalonsa oli urheilullinen, mutta ei näyttävä. Kuten joku, joka oli työskennellyt kirvesmiehenä ja käveli paljon palvelutyönsä aikana. Hänen ihonsa oli vaalea oliivi, kuten nykyajan Lähi-idän ihmisten iho, jotka viettävät sekä sisällä että ulkona. Siinä oli valoa, kuin se olisi valaistu sisältä, mutta se ei ollut vaalea tai valkoinen, kuten eurooppalaiset taiteilijat ovat osoittaneet. Se oli enemmän kuin auringon lämmittämän hunajan väri, mutta elävä ja hehkuva. Hänen hiuksensa oli ehkä silmiin pistävin ero siihen, miten ihmiset yleensä näkevät hänet.
Se ei ollut tumman ruskea tai musta, jota näemme maalauksissa, eikä se vaalea blondi, jota eurooppalaiset taiteilijat ovat näyttäneet. Saatat kysyä, entä hänen kasvonsa? No, ihmisenä, joka on opiskellut paljon ihmisen anatomiaa, voin kertoa, että hänen piirteensä olivat täydellisesti tasapainossa, geneettistä todennäköisyyttä uhmaavalla tavalla. Ne putosivat luonnollisissa aalloissa juuri hänen hartioidensa yläpuolelle. Kun valo kulki niiden läpi, ja valo kulki aina kaiken tämän valtakunnan läpi, voit nähdä nämä hämmästyttävät värimuutokset hunajakullasta syvempään meripihkaan. Ne olivat täydellisesti hoidettuja, mutta näyttivät silti siltä, että niitä ei olisi leikattu ihmiskäsillä. Hänen otsansa oli jalo ja oikeasuhteinen, ja hänellä oli ilmeikkäät kulmakarvat, jotka eivät olleet liian paksut tai ohuet. Hänen nenänsä oli suora ja hyvin muotoiltu, ei liian suuri eikä liian pieni. Istui täydellisesti hänen kasvoilleen, mutta hänen silmänsä olivat hämmästyttävin asia hänessä. Kaikkien vuosien aikana, jotka olen ollut lääkäri, en ole koskaan nähnyt silmiä, jotka näyttävät siltä. Ne olivat tätä hämmästyttävää väri, joka näytti vaihtelevan lämpimän ruskean ja syvän, tunkeutuvan sinisen välillä riippuen siitä, miten katsoit niitä. Ainoa asia, joka tulee lähelle, ovat jalokivet, kuten joskus meripihkaa ja toisinaan safiiri. Mutta se ei tee heille oikeutta. Heillä oli niin paljon viisautta ja tietoa sekä niin hellää myötätuntoa, että se sai minut kaatumaan polvilleni. Hänen partansa oli täysi, mutta täydellisesti hoidettu. Se oli samanvärinen vaaleanruskea kuin hänen hiuksensa, ja se kehysti hänen kasvonsa täydellisesti. Hänen huulensa olivat ilmeikkäät, ja kun hän hymyili, oli kuin koko maailmankaikkeus loisti onnesta. Koska olen ollut kirurgi vuosikymmeniä, olen oppinut lukemaan ihmisten kasvoista, mutta hänen kasvoillaan oli sellaista syvyyttä, jota en ollut koskaan nähnyt ihmisen kasvoissa. Siellä oli täydellinen tasapaino auktoriteetin ja lempeyden välillä. Kun hän katsoi sinua, sinusta tuntui, että hän tiesi sinusta kaiken. Jokainen virhe, jokainen pelko, jokainen voitto, mutta ei ollut tuomiota, vain rakkaus ja ymmärrys. Hänen asenteensa oli kuninkaallinen, mutta ei jäykkä, kunnioittava, mutta ystävällinen. Hän liikkui armolla, joka näytti ylittävän fysiikan lakeja. Jokainen hänen liikkeensä oli tarkoituksenmukaista ja kaunista, mutta tuntui täysin luonnolliselta. Hänen yksinkertaiset mutta tahrattoman puhtaat vaatteensa olivat sileä viitta materiaalista, jota en voi edes kuvailla. Se ei ollut silkkiä, pellavaa tai muutakaan tuntemani kangasta, mutta se liikkui kuin elävä valo. Väri oli enimmäkseen valkoinen, mutta ei jyrkän sairaalavalkoinen. Se oli enemmän kuin aamun auringonvalon väri. Oli myös osia, jotka näyttivät siirtyvän syvän sinisen ja violetin välillä, mutta näitä värejä ei löydy maan päältä. Hän katsoi silmiini ja sanoi, kerro heille, että olen todellisempi kuin heidän epäilynsä, läsnä olevampi kuin heidän pelkonsa ja rakastavampi kuin heidän häpeänsä. Tuolla hymyllä ymmärsin kaiken. Miksi minusta tuli kirurgi, miksi elin elämääni ja jopa miksi minun piti saada tämä sydänkohtaus. Hän opetti minulle myös ajasta ja osoitti minulle, että se, mitä pidämme lineaarisena ajana, on itse asiassa osa suurempaa todellisuutta. Hän osoitti minulle, että jokainen rukous, jokainen kyynel ja jokainen ilo on olemassa siinä, mitä hän kutsui ikuiseksi nyt. Hän sanoi minulle, ettei se ole vielä minun aikani, sanoen, että olet ollut sydämen parantaja fyysisellä alueella.
Sitten hän siunasi minua, ja tunsin olevani vedetty takaisin valotunnelin läpi. Seuraavan asian, jonka tiesin, haukkoisin henkeäni neuvotteluhuoneen lattialla järkyttyneiden työtovereiden ympäröimänä. Tohtori Chen oli edelleen siellä kyyneleiden valuessa hänen kasvoillaan. Sydänmonitori osoitti täydellisen sinusrytmin, mikä on parempi kuin normaali lähtötilani. Olen itse asiassa päässyt eläkkeellä perustamaan tutkimuslaitoksen, joka tutkii kuolemanläheisiä kokemuksia tieteellisestä näkökulmasta. Käytämme kvanttifysiikan uusinta neuroimaging-tekniikkaa ja teorioita ymmärtääksemme paremmin näitä kokemuksia. On mielenkiintoista, että kun kokoamme yhteen tarinoita Jeesuksesta ihmisiltä eri paikoista, ajoista ja kulttuureista, huomaamme, että ne ovat yllättävän johdonmukaisia siinä, miten he kuvaavat häntä. Tämä pätee erityisesti silloin, kun on kyse hänen ulkonäönsä osista, jotka eivät vastaa sitä, miten taiteilijat yleensä näyttävät hänet. Esimerkiksi hänen vaaleanruskeat hiuksensa, muuttuva silmien väri ja ainutlaatuinen ihonsävy näkyvät yhä uudelleen ja uudelleen tarinoissa ihmisiltä, jotka eivät ole koskaan tavanneet tai jakaneet tarinoitaan. Olen ennen skeptikko, joten ymmärrän ja kunnioitan heidän epäilyksiään. Mutta pyytäisin heitä ajattelemaan tätä. Olin erittäin ylpeä saadessani tarkkailla ja kirjoittaa huolellisesti. Mitä koin? Jeesuksen ulkonäön yksityiskohdat, valon laatu ja tietoisuuden luonne kehon ulkopuolella eivät ole epämääräisiä mystisiä kuvauksia. Ne ovat tarkkoja havaintoja henkilöltä, joka on koulutettu huomaamaan yksityiskohdat ja pysymään objektiivisena. Sen tosiasian, että nämä samat yksityiskohdat, hänen vaaleanruskeat hiuksensa kullanvärisin sävyin, ruskean ja sinisen välillä vaihtelevat silmät, hänen ihon sävynsä laatu, keskipituus ja täydelliset mittasuhteet eri kulttuureista ja aikoina pitäisi kiinnostaa ketä tahansa vakavaa tutkijaa. Mikään ei ole muuttunut ja kaikki on muuttunut sen jälkeen. Mitä koin? Katson elämää edelleen samalla kriittisellä mielellä. Olen sydämeltäni edelleen kirurgi, että fyysinen maailmamme on vain pintaa jonkin paljon syvemmälle. Olet valkanut irjoittaa muistiin jokaisen kokemukseni yksityiskohdan, jonka toivon auttavan tutkijoita ymmärtämään itä paremmin. Olen myös työskennellyt taiteilijoiden kanssa, joilla on samankaltaisia kokemuksia luodakseni tarkempia kuvia Jeesuksen ulkonäöstä sen perusteella, mitä olemme yhdessä nähneet, mutta suurin muutos on sisälläni. Jos sinulla on ollut samanlainen kokemus, mutta olet pelännyt puhua siitä, taida, että et ole yksin. Lääkärinä voin kertoa teille, että tietoisuus, joka ylittää fyysisen kuoleman, ei ole vain mahdollista. Sen ymmärrän nyt olevan luonnollinen tilamme. Ja niillä, jotka eivät ole kokeneet sellaista, tapaamani Jeesus, hänen vaaleanruskeat hiukset, hänen upeat silmänsä, jotka vaihtelivat meripihkan ja sinisen välillä, hänen täydelliset mittasuhteensa ja hänen ylivoimainen rakkautensa on todellisempaa kuin mikään tässä fyysisessä maailmassa. Hän tuntee elämäsi jokaisen yksityiskohdan, jokaisen kamppailun ja rakastaa sinua täydellisesti, jota mielemme tuskin voi käsittää.